tänne on luvassa kaikki hauskaa, ollaan keksitty nimittäin haaste. En tiedä milloin ollaan viimeksi tehty jonkinlainen haaste, mutta sen nimi on nyt vaikka lähtökohtaisesti roolivaatehaaste. Homman nimi on se, että ensimmäinen pitää jotenkin päättää joku keino, miten voidaan päättää häviäjä, että kuka joutuu tekemään tämän. Ja sitten toinen saa valita vapaasti toiselle, ihan vapaa-valintaisesti minkälaiset vaatteet tahansa. Roolivaatteet, me haetaan tuolta roolivaatevarastosta. Ja sitten pitää olla koko päivä niillä vaatteilla. Toimia normaalisti. Tän haasteelliseksi mä puhutaan tänään myös vähän hyvinvoinnista ja yhdestä videosta, mikä teidän pitää ehdottomasti mennä katsomaan. Mutta siitä vähän myöhemmin. Meillä on vielä päätetty, että miten se päätetään, se häviää, joten me keksitään se tässä välissä. Me ei keksitty mitään järkevää, joten me otettiin autosta frisbee golf frisbeetä. Tuolla on tommonen sininen, tuolla kauempana. Kumpi heittää sitä lähemmäs, niin voittaa. Se ilmeisesti heittää silleen, ei mitenkään järkevällä tavalla, vaan jotenkin vaan niin näin. Tiedän miksi. Varmaan siis, kun periaatteessa meikällä on. Sä oot tullut joskus rakannut sitä tai mä en oo periaatteessa niinku ikinä. Ei kummallakaan etulyönti asema. Tää on jotenkin niinku kaukkaa haetu, mitä olisi vaan ikinä voinut keksiä tää meidän kisa. Että ottakaa, jos joku halutaan haastaa joskus tehdä, niin kavatko peukalo paini, niin se on varmaan järkevästi. Kumpi eka? Heitä sä. No niin, nyt ollaan tosis. Ei vittu! Nyt on muuten tosi lähellä. Siis musta tuntuu, että sä oot silti vähän lähempänä. Eikä. Tästä taas katsoo, että mä oisin vähän lähempänä. Heitetäänkö uudestaan? Heitetään pohjaa. Okei, tuo meni kyllä aika lähellä. Jee! Ei! Yes! Yes! Vittu! Ei voi mitään. Mä saan täysin niinku päättää, mitä Sami laittaa päälle. Et sä et voi niinku sanoa siihen mitään. Älä olla. Valitettavasti. Juho valittee nyt tuolta mulle kaikki vaatteet ja mä en aio edes kahtoa, mitä se mulle valittee. Näytät mulle sinne sitten kerralla. Nyt on vaatteet valittu. Voin lähteä liikkeelle. Näistä. Yes. Suorastaan toivoittanut. Siel. Mun itsevarmuus vaan koheeni. Anna lissi. Varmaten. Keskinkertainen. Lakki. Kuinka keskinkertaisesti se vai? Niin keskinkertaisesti, kun mä oon just ihan nui. Sun on näin pyörä mies. The moment of truth. Te ootte kyllä nähnyt jo, mut mä en. Niin ärsyttävää. Eikä. En mä arvon, että mä oisin ollut näin ruma. No se on Markus, terve. Mä oon tuolla asentajana Kärsämäellä ja... Tulit asentaa mulle nyt sun vesiputkikulta. Ihan koneasentajana on tehnyt hommia. Mä kuuntelen... Siinä tapauksessa pakko kysyä, että mitä sä täällä teet. Nyt varmaan sitten pitäisi kohdata tuo oikea maailma. Mennäänkö tuohon Ruutsiin? Joo. Se on yksi mahtava kahvila, missä me käydään. Tyylikkäin semmonen kallio kahvila, niin sinne vaan noilla. Mä pistän itselle nappimikin, jos mä oikeesti joku menee sinne tilaan. Joo, mahtavaa. Terve. Heitellä tässä jotakin kaljaa. Ei oo, ei tästä. Ei oo. Jotakin alkoholia ollenkaan. Teräviä. Ei. Ei oo. Jallua ei. Joo. No mä oon taas joku vihersmoothie tosta. Joo. Haluat sä jotain muuta? No se riittää, kiitos. Ei kahvi siihen vielä. Joo. Siihenkään ei jallua saa. Siisti paita. Ah, kiitos. Noin, ole hyvä. Kiitti. Tää vihersmoothie ja tää sun outlook ei niinku sovi yhtään keskenään. On tää kyllä niinku kummallista. Pikkuhiljaa identiteetti muuttuu siihen, että mä hyväksyn vaan sen, että mä näytän tän. Puhuin alussa siitä hyvinvointiasiasta. Nyt on hyvä pieni hetki mainita siitä. Eli siis me tehtiin tiedon YouTube-kanavalle semmonen video, missä pohdiskellaan vähän hyvinvointia ja tulevaisuutta. Ja siitä kun me laitetaan yhteen ja näin. Se on semmonen lyhkäinen pohdiskeluvideo, missä vähän niinku Juhon kanssa vaan mietiskellään juttuja. Alhaalla on linkki siihen videoon. Menkää katsomaan se. Pistäkää tää video nyt pausille ja menkää kattoo se. Siellä on nimittäin kun menette keskustelemaan ja kommentoimaan sinne sitä aiheesta itekin, niin kommentoimalla sitten osallistuu arvontaa, jossa esimerkiksi on iPhone 7 ja meidän ja sitten Tuure Boiliuksen kanssa mutta ideointi iltapäivää. Kaikki siistiä, niin menkää sinne kommentoimaan ja keskustelemaan aiheesta. Ne on oikeasti aika mielenkiintoisia silleen esimerkiksi, että minkälaista liikuntaa 10 vuoden päästä, miten virtuaalitodellisuus ja pelit liittyy liikuntaan 10 vuoden päästä. Se on silleen aihe, mikä oikeasti ihtiäkin kiinnostaa, niin menkää tsekkaamaan ja kommentoikaa. Ja niin. Hyvin hankala ottaa tosissaan kaikkia, mitä sä puhut täysin vakavalla naamalla tällä hetkellä, mutta joo. Unohan vaan koko ajan, mitä mä näen, mutta joo, se oli silleen helppo aihe puhua, koska me ollaan hyvin kiinnostuneita niin kuin hyvinvoinnista ja järkevästä ruoasta. Mä en tiedä, onko se tullut aiemmin näissä blogeissa, on varmaan jollain tavalla tullut ilmikin. Mutta etenkin siis Juho, että susta se oikeastaan varmaan silleen niin kuin kaikista eniten lähteekin, että siitä
myös mä ja Joose ollaan varmasti osittain myös oma innostuksemme saatu siihen, että pitää niinku syö järkevästi, että voi hyvin. Haluaisitko sä alustaa vähän, että mikä tää sun juttu niinku on? Joo, no siis mä oon ajatellut, että mä tekisin joskus ihan oma video siitä aiheesta, että tavallaan kertoisin vähän tarkemmin siitä, että miten mulla on lähtenyt itsellä innostus siihen niinku terveelliseen ruokkaan ja ravintoon. Koska se on mun mielestä ihan hauska tarina, koska kaikkia muuta olin joskus kuin semmonen ihminen, joka niinku on kiinnostunut terveellisistä elämäntapoista. Keikkavuodet 2012 oli. Tai ylipäänsä se niinku 18-vuotias niinku nuori mies. Niin se oli kyllä hyvin kaukana siitä, mitä nyt näin niinku 4 vuoden päästä on ollut. Tai on. Että niin. Joo, siis hyvinvointi kiinnostaa itseä tosi paljon. Tai oikeastaan lähinnä vaan just se terveellinen ravinto. Oli kyllä jo silleen helppo aihe, mihin tarttua. Tämä hyvinvointi tulevaisuudessa. Kyllä. Mäkää katsoa se video kommentoimaan. Jatketaan päivää. Seuraavaksi me lähdetään tonne Töttöröölle semmoseen Foom-tapahtumaan. On tulossa nimittäin semmoset Foom-festarit, jossa on kaikkia siistejä puhujia ja dubaajia ja kaikkea. Niin mennään vähän puhumaan siitä tapahtumasta. Ja illalla Aleksanteri Hakaniemi eikä keikka, ajattelitko noilla vaatteilla mennä siihen? Mä vapautan sut siitä, jos sä tuut sinne, että sun ei tarvitse pukkeutua silloin noin. Se on kyllä siinä rajoilla, kun mun pitäisi tulla sinne Niinan kanssa. Mä en tiedä kehtaan, kun mä sanon sille, että sä joudut olemaan mun kanssa tänne näköisenä. No. Sormusäkkiä pois. Siksi aina. Tavallaan tää haaste ja oletus olisi se, että hävettäis, mutta mä en tiedä, miksi mä oon niin vittu itsevarma. Itsevarmempi kuin normaalisti. Niin. Mä oon ihan elementissä, niin kyllä tällä hetkellä. Terve! Moi. Terve! Hei, tämä paita sulla. Mä tykkään noista Lasseista ehkä enemmän. Moi! Pitki tää aikaa. Siis vahintaan tässä on se, että nää housut on mun oma. Mieluummin mä olisin ollut semmoista kunnon roolivaihtoista, kun mä oon kunnon joku remppupetta, mutta tää on sitä välillä. Ei! Hei, mitä ihmettä? No. Hyi, no elä tuut lähemmä. Mikä on vikaa? No on kaikki. Hei, kaveri. Ei. Siis tuo paita on liikaa. Siis todella ärsyttävä. Toi on se kaveri, joka etuilee maana kauppajonossa. Nyt on pakko, nyt on kiire. Kokeilepa noita laseja. Pätkä hiiri on. Meikä on nyt kotona. Oli superhyvä Foom-tapahtuma. Siellä paljastettiin puhujia, juontajia. Käytiin läpi paljon sitä, että millaista tulee olemaan. Tosi siistiä. Meikä tulee olemaan sille juontajana lauantaina. Käykää tsekkaa lisää info foom.fi. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, tästä haasteesta. Yllätyin siitä, että miten niinku itse varmaan olin näiden vaatteiden kanssa. Se oli siinä. Nähdään ensi vlogissa. Mä lähden nyt katsoa, mitä se vaimo sanoi näistä vaatteista. Kyllä mä varmaan luovun näistä kohta. Illalla Allun keikalle Aleksanteri Hakaniemi. Siistiä, jos joku tekee joskus tää hölmön haasteen. Nähdään ensi vlogissa ja heippa ja hyvästä.